rakkaat ystävät, haluan tässä ja nyt ihan julkisesti ilmoittaa teille kaikille ja koko Suomen kansalle, että asetun ehdokkaaksi vuoden 2019 eduskuntavaaleihin. Ja miksi? No siksi, koska uskon edelleen vakaasti siihen, että vapaassa maassa sanan tulee olla vapaa. Jos katsot tämän päivän puolueen horisonttia ja mitä tuolla nurkan takana tuolla Arkadianmäellä oikein tehdään, niin onhan se jo sanomattakin selvää, että siellä käy Brysselin kasvottomien EU-virkamiesten etu yli Suomen kansan edun. Suomen kansan suvereniteetti pitää palauttaa sinne, minne se kuuluu, eli Suomen kansalle. Mitä kuuluu 100-vuotiaalle Suomelle tällä hetkellä? Kuluneiden vuosikymmenien aikana Suomemme on alistunut poliittisesti ylikorrektin kulttuurimarksismin vihervasemmistolaiselle retoriikkafasismille. Täten asioista ei enää saa puhua siten, kuin ne oikeasti ovat. Sananvapaus on tukahdutettu ja totuus kuohittu. Monikulttuurisuuden ja sen lieveilmiöiden järkipohjainen arvostelu on pidemmittä puheitta leimattu rasismiksi ja vihapuheeksi. Erityisesti tämä vihapuhe on uusi populistinen vihatermi, jolla ei ole edes rikosnimikettä. Mutta sen olemassaolo on valtaa pitäville äärimmäisen tärkeä. Vihapuhetermi on räätälöity vetämään matto valtaa pitäviin kohdistuvan arvostelun alta. Vihapuheen myötä on perustettu alati politisoituvan poliisivoimamme vihapuheyksikköjä, joiden ainoa tarkoitus on valvoa kansalaistemme ajatushygieniaa. Taikaseinästä on vedetty miljoonia euroja määrärahoja, jotta tavallisten kansalaisten mielipiteen vapaus on voitu vetää niskalenkkiin. On sangen merkillistä, kuinka tällaiseen haihatukseen löytyy rahaa, kun samanaikaisesti vanhuksemme jätetään omillensa, lapsemme hengittävät homeilmaa koulurakennuksissa ja työttömät jätetään syrjäytymään. Vihapuhetermi on rajoitettu yksinomaan suomenkielisten suomalaisten monopoliläpäksi. Rakkaan isänmaamme etninen moninaisuus on Ruotsin, tataarin ja saamenkielisinen vähemmistöinen halki vuosisatojen ollut rikas. Tästä huolimatta poliittisen vallan pähkäilykyky aivoittelee, että vihapuhetta voi harjoittaa vain suomeksi. Jos suomalaista lehdistöä on uskominen, niin Suomessa on maailman vapain lehdistö. Jos pohjoiskorealaista lehdistöä on uskominen, niin Pohjois-Koreassa on maailman totuudenmukaisin lehdistö, lisänä maailman paras johtaja, melkein niin kuin meilläkin. Yhteinen piirre on se, että vaihtoehtoisen totuuden julkaisemisesta ja varsinkin valtaeliitin mielivallan tai virkamiehistön törttöilyn julkiseen tietoisuuteen saattamisesta rangaistaan. Suomen suhteen tämä ei ihan täysin pidä enää paikkansa, sillä onhan meillä minun perustamani MV-lehti, joka ei alistunut valtaeliitin totuuksille eikä virkamiehistön mielivallalle. Itse asiassa minulla on sen suhteen melkoisen hyvä CV. Sain meinaan tästä pikkaisen muutakin kuin pelkän huomautuksen. Mikäli minä pääsen eduskuntaan, niin ääntäni he eivät koskaan kyse hiljentämään. Ennen kuin lopetan, haluan vielä kiittää kaikkia teitä, jotka olette tukeneet minua niinä vaikeina hetkinä, kun istuin vangittuna ilman minkäänlaista tuomiota. Teitä tukijoita on niin paljon, että jos alan tässä lukea nimilistaa, niin seisomme tässä vielä huomenna. Tiedätte kyllä, keitä olette, ja olen teille tuestanne ikuisesti kiitollinen. Andorrassa vanginvartijat naureskelivat, kun joutuvat ostoskärryillä kärräämään minulle teidän postianne.
jolla osoititte tukean vilpittömästi. En voi sanoa kuvailla sitä tunnetta, miten hyvältä se siellä kiven sisällä tuntui, kun luin viestäjänne ja kirjeitänne. Rakkaat ystävät, totuus velvoittaa. Kiitos. No niin, kiitos. Nappasin heti tästä mikrofonin, kun näin, että se vapautui. Ja on hieno nähdä, että meitä isänmaallisia on kerrankin näin paljon. Lisää tietysti saisi olla, mutta siellähän te olette netin ääressä, mutta tulkaa mukaan. Ja se on hieno, että me ollaan saatu Ilja vapaaksi vihdoinkin. Tosin siitähän on nyt tulossa se tuomio sitten, mutta se ei voi olla mikään muu kuin täysin ihan nakkituomio, ettei yhtään mitään tule. Ja se on hieno, että ollaan saatu myös kansanedustaja ehdokkaaksi Ilja. Ja mä kehotan koko kansaa. Äänestäkää reformia, äänestäkää Iljaa, äänestäkää meitä. Minua voi äänestää Hämeessä, niin kuin tää on tietysti vähän vaalipuhe samalla. Ja muita sitten muilla paikkakunnilla, he tulevat varmaan itse tässä esittäytymään. Kiitoksia, niin nimi on Pontus Söder, myös kukaan ei vielä tiedä. Kiitos. Joo, mä otan nyt sen pitkän puheen sitten, kun Pontuksella on aina noita tosi... Mä ajattelin aloittaa tämän englanninkielisellä osuudella, kun Iljahan on tommonen kansainvälinen mysteerimies. Espanjat ja Andorrat läpikäynyt, niin tämmöisellä pienellä hengen nostatus huudahduksella. Let's make MWE Magazine great again! Iljasta mä ajattelin, että koitan keskittyä, koska tää on nyt Iljan kampanja-avaus reformin eduskuntavaali ehdokkaana Helsingissä, niin keskityn Iljaan jotain muutamia asioita ja muistoja Iljasta, mitä itsellä on tässä 3 vuotta, kun 2015 itsekin aktivoiduin hallitsematonta maahantuloa vastustamaan. Niin silloin oli onneksi jo valmiina, että siinäkin jonkunlaista johdatusta varmaan tämän Suomen kansan pelastamiseksi oli, että Ilja oli jo muistaakseni 2014 perustanut MV-lehden ja se oli sitten saanut jo tietyn lukijakunnan ja tietynlainen, se oli erilainen aluksi, että se oli vähän semmoinen hauska ja sitten semmoisia erilaisia hallinnon kukkasia esitteli vähän niin kuin, että kuinka hölmöä byrokratia on. Mutta se tärkein asia oli se, että oli hyvä alusta, oli jo aika hyvä näkyvyys valmiina. Kun me lähdettiin vastustamaan, me huomattiin se heti se sananvaino ja huomattiin se täälläkin tällä samalla torilla, Narinkkatori 2015, oli nämä rajat kiinni mielenosoitukset, niin Täällä oli oikeasti varmaan tuhansia suvakkeja, tuhansia näitä antifanttifanittajia, suvakkivajakkeja, kaikki tuolla ylhäälläkin oli parvet täynnä ja hirveä möykkä ja huuto, mellakkapoliisi ei koko rivi tuossa. Ja me huomattiin se, että ei me saadakaan olla vastaan, me ei saada olla vastaan sitä tämän niin kuin valtaeliitin mielestä, valtamedian mielestä, tämän niin kuin valtasuvakiston mielestä, paremmiston mielestä. Kukaan ei saa vastustaa sitä, että tulee rajan täydeltä kymmeniä tuhansia kuukaudessa. Tulee niin kuin väkeä, semmoista väkeä Suomeen, joka kulttuuri on täysin erilainen, joka on missään länsimaassa, ei ole tämä kotoutuminen ja siihen kulttuuriin sopeutuminen onnistunut. Niin silloin meille tuli todella tärkeäksi toi MV-lehti. Ilja ottikin, niin hän oli sitten semmoinen räväkkä linja ja hän niin kuin näki sieltä, vieläpä ulkomailla oli ne palvelimet, että niitä ei saatu niin vaan nurin.
Ja Ilja näki sen, että näitä, nimenomaan sananvapaus, mikä tuossa äsken kuultiin, että on Iljan pääteema, että sehän ei toteudukaan hänen kotimaassaan, isänmaassaan Suomessa. Ja me ihmiset, jotka täällä todella huudettiin, että tämä hulluus seis heti, rajat kiinni heti, rajavalvonta heti, niin meidän vaan päälle hyökättiin, että meidän suut suljetaan ja valtamedia valehteli, jatkuvasti valehteli siitä, että rasistit huutaa ja natsien kokoontuminen, ja kuitenkin rajat kiinni liikkeessä oli enimmäkseen täysin tavallisia suomalaisia. Meillä oli täällä satoja ihmisiä puhetilaisuudessa, sitten kun me marssittiin 2015 alkusyksystä tonne Senaatintorin suuntaan ja Suomen Pankille, niin siinä marssissa oli varmasti yli 1000 ihmistä. Ja suurin osa heistä oli täysin tavallisia, niin kuin minäkin, täysin vailla mitään poliittista niin kuin menneisyyttä, poliittista vailla mitään aktivismitaustaa. Mä vaan tulin ja aloin puhumaan ja siitä huolesta, mikä mullakin Vihdissä oli, johon tuli valtavasti 3 eri vastaanottoyksikköä vastoin kunnanhallituksen tahtoa pakolla, Migri perusteli. Ja siitä mä aloin niitä sitten vastustaa Vihdissä, ja sitten tulin tänne isolle areenalle puhumaan, ja siitähän se sitten lähti. Mutta Ilja antoi meille täyden tuen alusta asti. MV-lehti kirjoitti kaikki meidän jutut, mainosti kaikkia meidän miekkareita, julkaisi meidän striimejä. Tämä striimauskulttuurikin alkoi silloin. Tuossakin Olli Heikkilä oli silloin varmaan jo, oli striimaaja, eli heille iso kiitos kanssa. Eli meillä oli myös näitä, Iljalla oli lehti, nettilehti, joka pystyi meitä tukemaan. Oli joitain striimaajia, jotka sai tuonne YouTubeen tämän meidän sanoman. Ja nythän se on sitten, meitä on nytkin tässä striimailijoita varmaan 10 eri alustoille, tuonne Periscope, VK-striimi, YouTube-striimi. Mä en edes tiedä kaikkia, mihin nämä ammattilaiset striimaa, mutta kuitenkin meillä on nyt jo tätä kansalaismediaa kehittynyt, on tullut kansalainen.fi, tämä oikea mediaa, on paljon tullut näitä uusia medioita Suomeen. Eli nyt meidän on kyllä paljon parempi jo se, ja siitä suurin kiitos, voin sanoa kyllä, että suurin kiitos siitä, että meillä on vahva vaihtoehtomedia Suomessa, kuuluu Ilja Janitskinille. Mä muistan sitä 2015, kun mulla oli sitten ensimmäinen tämä 6.12. puhetilaisuus itsenäinen Suomi nimellä, niin mä en ole Iljan kanssa puhunut edes puhelimessa kertaakaan. Vasta nyt, kun Ilja tuli Suomeen, me on niin kuin naamatusten nähty ja juteltu, joitain viestejä vaihdettiin. Mä sanoin, että mä tarvisin jo nyt apua, että mä saan tämän 6.12. tämän puhetilaisuuden mainosta. Ilja vastasi mulle, että hän on täällä Barcelonan metrossa just, että hän ei saa nyt sitä mainosta. Mutta heti kun hän menee kotiin, Ilja oli tulossa niin kuin hän valmis lätkäjunioreita tietääkseni, niin hän oli treeneistä tulossa Barcelonan metrossa, vastasi heti, että heti kun hän on kotona, niin se on MV:ssä se sun mainos. Ja MV oli silloin valtavat lukijakunnat, satoja tuhansia ihmisiä viikossa. Se oli tosi iso, se oli suosittu, ja sen takia valtaeliitti niin kuin koki Iljan aidoksi uhkaksi. Ja MV-lehden aidoksi uhkaksi tälle Suomen suvakkifasistiselle paskalle. Ja sen jälkeen me ei mitään muuta nähty kuin aivan valtavaa mielipidevainoa Iljaa kohtaan. Törkeitä ihmisoikeusloukkauksia Iljaa kohtaan. Ilja on vainottu, on tehty Interpolin täysin valheellisin perustein Interpolin hakuja, joku terrorististatuksella punainen red alarm haku. Sotarikoksista Iljaa haettiin ja jahdattiin kuin eläintä tuolla pitkin Espanjaa ja Andorraa. Ja heti kun Ilja sitten Interpol Iljan otti kiinni, saman tien Suomen syyttäjä veti sen, niin kuin, sen törkeän kansankiihotuksen pois ja nämä sotarikospykälät. Ei sen jälkeen kukaan ole puhunut niistä pykälistä, millä Iljaa vainottiin Interpolin kautta. Koska ei Interpol vainoa joku, että jos Suomen hallinto olisi sanonut, että Ilja kirjoitti rumasti nettiin, että laittakaa sille sotarikoshaku päälle.
niin eihän ne olisi hakenut, niillä on omat kriteerinsä. Sen takia Suomen syyttäjälaitos, Suomen sisäministeriö kokoomuksen johdolla. Ja ketä siellä oli Bernerin allekirjoitus siinä, niin Interpol haussa. Mitä ihmettä liikenneministeri allekirjoitus. Niin tämmöisillä valheilla Iljaa jahdattiin, tuotiin Suomeen. Yhtäkään syytettä ei ole Iljaa vastaan silloin nostettu. Yhtäkään tuomio ei ole Iljaa vastaan. Hänet lyötiin tyrmään ja vankilaan Andorrassa. Pidettiin, hän oli silloin presidentti ehdokkaana. Ilja oli Suomen presidentti, olisi päässyt presidentin vaaliin. Me kerättiin ympäri vuorokauden täällä kannattajakortteja Rautatietorilla ja näissä Maidanleirissä. Me 15 000 korttia, Suomen kansa halusi Iljan sinne. Elitillä ei ollut mitään muuta keinoa kuin lyödä Ilja vankilaan. Ihan samalla tavalla kuin Venäjällä Putin lyö vankilaan kaikki aidot oppositiovoimat. Kaikki heidän johtajat, kun vaalit lähestyy, lyödään vankilaa. Käy nyt sit vaalikampanja vankilasta käsin. Se ei onnistu. Mutta mulla tulee taas liian pitkä puhe. Mä luulen, että kaikki haluaa melkein Iljaa tulla tänne tsemppipuheenvuoroin sanomaan. Niin tässä oli mun nyt tärkeimmät. Mä oon tosi onnellinen, että Ilja on reformiehdokas. Mä oon itse reformi Uudellamaalla. Mutta Ilja on ainoa, joka saa järkyttävän määrän myös valtamedian kiinnostusta. Liian suuren määrän negatiivista kiinnostusta. Mutta sitä kautta koko reformiliike, meillä on aito mahdollisuus saada kova hype päälle. Meillä on aito mahdollisuus Iljan ton niin kuin valtavan tunnettuuden kautta. Plus, että Ilja on business ja markkinointiammattilainen. Ei MV-lehti olisi noussut Suomen erittäin suureksi mediaksi, nettimediaksi, ellei Ilja olisi ihan hemmetin lahjakas markkinoimaan ja tekemään nettimarkkinointia. Meillä on ammattilainen tässä pääkaupunkiseudun pääehdokkaana nimenomaan markkinoinnissa. Otetaan Iljalle joku huudatus, vaikka eläköön Ilja. 3 kertaa. Eläköön Ilja! Eläköön Ilja! Eläköön Ilja! Joo, sen verran hyvät ihmiset tässä tiedotetta, että meillä on vähän ongelmia nyt on grillin kanssa, teknisiä ongelmia ja niitä ollaan korjaamassa. Ja nokipannu kahvia tulee kohta, mutta sitä ei ole vielä ihan saatavilla. Tosi laulua ei välttämättä tule, että jos olette oikein kilttejä, niin mä en tänään laula. Jos sehän tulee laulamaan Finlandia. Joo, täällä on Jesse Järvenpää myöskin paikalla. Joo, Iljaa on tosiaan ahdisteltu ja tämä sotarikossyyte oli todella törkeä temppu Suomen poliitikoilta. Ilja koettiin todellakin aidoksi uhaksi tälle meneillään olevalle rikokselle, mitä nämä Arkadian pikkuvesselit tuolla harrastaa. Me emme voi luottaa nykyisiin poliitikkoihimme. He eivät ole Suomen kansallisvaltion ja Suomen kansan puolesta, vaan niitä vastaan. He vetävät omaa fikkaansa, minkä kerkiävät. Allekirjoittavat täysin laittomia perustuslain vastaisia sopimuksia, kuten tämä GCM-sopimus, se aiotaan allekirjoittaa. Ja tällaista kaikkea me vastustamme, ja Ilja on ollut tässä keulakuvana siinä mielessä tosiaan, että hän on MV-lehden kautta antanut kansallismielisille, isämaallisille äänen ja näkyvyyden. Yksikään marxnistimedia, suvakkimedia ei ole sitä tehnyt. Tässä maassa ei ole puolueetonta lehdistöä. Tässä maassa ei ole puolueettomia medioita. Ne tekevät härskiä propagandaa tämän kansallisvaltion ja kansan tuhoksi. Vallanpitäjien käsikassaroita. Aiemmin, kun itsekin olin lehdistössä töissä, niin se oli suoranainen ylpeyden aihe, että lehdistö on vallan vahtikoira.
Sitä se ei ole ollut enää pitkään aikaan, eikä edes sylikoira, vaan hampaaton katurakki, joka louskuttaa ja kylvää sitä rabieksen loskaansa tänne meidän keskuuteemme. Me tarvitsemme MV-lehteä, me tarvitsemme näitä kansalaismedioita, jotka kertovat totuuden silloin, kun nämä suvakkimediat, marxistimediat eivät sitä tee. Ne voivat valehdella kahdella tavalla, jotka tunnetaan islamin nimillä Tagiaa ja Kitman. Tagiaa on suora valehtelu vääräuskoisille, Kitman on oleellisen kertomatta jättäminen. Molemmilla on tarkoitus harhauttaa meitä siten, että tämä monikulttuurisuuden irvikuva ja Suomen kansan tuhoaminen saadaan vietyä rauhassa läpi. Meidän on vastustettava tällaista toimintaa joka solullamme. Me emme voi antaa periksi tai meidän kohtaa tuho. Sisäasiainministeriö on tehnyt suunnitelman vuonna 2017 varautumissuunnitelman vuosittaisiin joko 10 000, 100 000 tai miljoonan turvapaikan hakijan tuloon. Viimeksi mainitussa tilanteessa valmiuslaki tulee voimaan ja silloin lähtee suomalaisilta niin asunnot kuin autotkin korvauksetta. EU on tehnyt suunnitelman, jonka mukaan Suomeen voidaan asuttaa jopa yli 62 miljoonaa ihmistä. Kuvitelkaa, millaisessa tilanteessa me suomalaiset olemme. Me olemme pieni kansa tässä maailmassa. Meitä on noin 5,5 miljoonaa. Tänne kun tulee sellainen 55 miljoonaa muuta ihmistä muualta, niin se voidaan arvata, että mitenkä meidän silloin käy. Jo nyt vanhuksilta riistetään, köyhiltä riistetään, lapsilta riistetään ja annetaan näille tulijoille moninkertaisesti ja lainvastaisesti sellaisia etuuksia, jotka eivät heille kuulu. Ilja vastustaa tätä kaikkea. Me kaikki isänmaalliset vastustamme tällaista rikosta. Jatketaan sillä tiellä ja pelastetaan isänmaa. Muistakaa sitten, että 6. päivä joulukuuta on paljon isänmaallisia tapahtumia myöskin. Tulkaa niihin mukaan. Kiitos. Eero, morjes. Joo, ja sen verran Iljan kanssa juttelin tuossa, että niin, kun hänellä on tämä sananvapausteema, niin näissä hänenkin tapahtumissa on avoin mikrofoni, eli aivan tavallisetkin Suomen kansalaiset voi tulla puhumaan tokikin kunnioittavaan sävyyn meidän isänmaallisten työstä ja Iljan työstä. Eli ei täällä nyt tietenkään meitä herjaavia puheenvuoroja sallita, mutta asiallisia kommentteja ja tosiaan isänmaallisiakin puhujia on täällä, on paikalla muitakin, niin tulkaa ihmeessä. Mä jo tuossa varmaan omat minuuttini kyllä käytiin jo, mutta totta kai niin kun mäkin voin sitten puhua lisää, jos ei tule muita. Tuohon voisin vielä esittää lisäkysymyksen. Miksi natsiksi kutsuminen on haukkumista, mutta kommunistiksi kutsuminen ei? Nämä vasemmistoanarkistit ja ylipäätään punikit ovat maailman historian pahimpia tuholaisia olleet aina. Heidän annetaan silti toimia täysin vapaasti. Voidaan kysyä, miksi?
Joo, kiitos. Siinä taas nähtiin, että kun tulee kansan ihmisiä mikrofoniin, se on erilaista puhetta. Meillä rupeaa olemaan jo itselläkin varmaan siis jonkunlaista ammattipuhujan manereita ja niin paljon tässä 3 vuoden aikana näitä julkisia puheita pitänyt, että siinä on enemmän tunnetta, kun ihminen tulee elämänsä ekaa kertaa. Sitä on tosi paljon ottanut moni asia aivoa ja niin kuin suorastaan ahdistanut tämä nykyinen valtiovallan, esimerkiksi juuri tämä avoimien rajojen politiikka, ja hän tulee niin kuin ensimmäistä kertaa sanomaan sen, niin siinä on kova intensiteetti. Ja sen takia mä tosiaankin kannustan, että ei tarvi olla mikään mestaripuhuja, en minäkään semmoinen ole, mutta se on ihan toista. Puheessa se tunne ja se, että se on aitoa sydämestä tulevaa puhetta. Että se ei ole mitään tämmöisiä leipäpappien puheita todellakaan, kun ihminen tulee niin kuin sanoa, mitä sydämessään tuntee. Mutta tuosta voisin nyt tästä vaalikampanjasta ja meidän taistelusta. Se tulee olemaan rumaa. Se tulee olemaan äärimmäisen rumaa meitä kohtaan. Me yritetään tehdä asiallista vaalityötä. Ja teemme asiallista vaalityötä. Me tehdään näitä ihan niin kuin kokoomus, keskusta, siniuuvatit, persut. Me tehdään ihan samalla ja me tullaan toreille. Me puhutaan ihmisille, tarjotaan kahvia. Mutta meillä on jatkuvasti väkivallan uhka meitä kohtaan. Jatkuvasti netissäkin eräs sivusto, jossa mä olen nyt saanut suurta huomiota tässä viime päivinä. En nyt sitä tässä mainitse, mutta siellä on päivittäin väkivaltauhkauksia, siellä on päivittäin törkeitä kunnianloukkauksia, siellä on päivittäin yksityiselämään liittyvä, minunkin niin kuin omaan asumiseen, sukulaisiin liittyviä törkeitä juttuja. Niitä tulee meidän päälle ja nämä ihmiset, siellä on myös väkivaltaisia, väkivaltarikollisia, joita tiedetään, jotka sanoo, että ne tulee seuraavaan tilaisuuteen ja vetää minut niin kuin nenän poskelle. Ne vaan tulee ja lyö murtaa nenä. Ja se on niiden mielestä hirveän hauskaa. Mutta me tehdään tämä työ, me tehdään asiallisesti, me ollaan ystävällisiä. Tänäänkin taisi tältä vastaavalta sivustolta tulla mulle haastattelija. Mä annoin ystävällisesti haastattelu ja vastasin, mitä hänellä oli kysymyksiä. Ei me olla niitä, meistä tehdään aina väkivaltaisia, vaarallisia, natseja, rasisteja, niin kuin äskeisessä puheessa kuultiin. Ja hyvin harva meistä tuntee sydämessään tämmöisiä, vaikka natsiaatetta, että se on hänelle. Niitäkin on. Meillä on PVL, joka on avoimesti kansallissosialistinen järjestö. Sielläkin he tekevät hyvää työtä. Heidän niin kuin erittäin hyviä tapahtumia, järjestäytyneitä ja komeita lippulinnoja. Heillä on oikeus. Me ollaan sananvapauden, mikä meillä lukee tuossa reformin kyltissä. Siinä lukee vapaus. Me ollaan vapauden asialla. Ja nämä, jotka hyökkää meitä kohtaan, ne kieltää aatteita. Olemme nähneet, että PVL, kansallissosialismi, kielletään Suomen oikeuslaitoksessa. 2 oikeusasossa jo kielletty. Käräjäoikeus, hovioikeus. Mutta sen tietääkseni menee vielä, haetaan ainakin lupaa korkeimpaan oikeuteen, PVL hakee. Tähän on tultu. Että nämä syyttää meitä fasismista, nämä suvakit. Ja samaan aikaan koko heidän koneisto, media, lietsoo vihaa meitä kohtaan. Heidän nettisivustot lietsoo väkivaltaa meitä kohtaan päivittäin. Menkää lyömään nenä poskelle Panulta. Menkää Panu, nyt se Huhtasen puheet loppuun, että nyt jumalauta mennään hakkaa se. Joka ikinen päivä. Me tehdään rikosilmoituksia näistä sivustosta lähes päivittäin. Poliisi ei tee mitään. Eräs meidän aktivisti sanoi, että poliisi taittelee meidän rikosilmoituksen paperilennokiksi, heittää se meidän selkää, kun me lähdetään poliisiasemalta pois. Miettikää sitä! Kuka lietsoo vihaa kansanryhmää vastaan? Koko tämä valtamedia, koko valtaeliitti, koko oikeuslaitos
demonisoi, demonisoi vaatteita Suomesta. Demonisoi yhdistyksiä, kieltää. Se on fasismia ja se on kommunismia. Me olemme vapauden asialla. Tänään on Angela Merkel, Euroopan väistyvä kuollut rampankka, poliittisesti kuollut tyyppi, sanoo, kansallisvaltioiden luovuttaa suvereniteetistaan EU:n vuoksi. Suomen on luovuttaa suvereniteetistaan siitä, että me olemme itsenäinen maa. Meillä on itsenäinen armeija. Meillä on itsenäiset rajavalvontajoukot, rajavalvonta. Meillä on rajat. Angela Merkel ja EU sanoo, luopukaa tästä kaikesta. Koska EU, koska GCM-sopimus, koska hallitsematon siirtolaisuus pitää saada läpi. Me emme luovu niistä. Täälläkin seisoo monta semmoista ihmistä, jotka 6.12. käy sankarihaudoilla Hietaniemessä vannomassa valan. Meitä ennen Hietaniemen sankarihaudoissa makaa paljon urhollisia miehiä ja naisia, jotka menettivät henkensä, jotta meillä on ne rajat. Ja me, jotka nyt olemme vuorossa puolustaa niitä rajoja, me vannomme valan 6.12.2018. Me taistelemme elämämme loppuun asti tätä hulluutta vastaan. Me taistelemme Suomen puolesta. Me taistelemme Suomen rajojen puolesta. Ihan niin kuin taisteltiin talvia jatkosodassa. Ja se vala jatkuu niin, että jos se vaatii minun hengen, siihen olen valmis. Jos te väkivalka-anarkistit tulette minun päälleni, tulkaa vaan. Mut minä en putoa, minä en peränny, minä seiso ja taistelen niin kauan kuin mulla taju ja henki on tallella. Kiitos. Hei, mä kuulin tänään ja oon nähnyt yhtä lokoa, mikä on ollut nyt, niin GCM-sopimuksesta. Niin katsokaa sitä logoa. Sehän on noiden saatana muslimien tekemä ja islamisteen tekemä sopimus. Niin katsokaa se, ne perkele, mitkä ne viivat on juutalaisilla oma, Jeesuksi tai juutalta, mikä nämä helvetti nyt on. Niin, mut katsokaa ihan tosissaan se GCM-sopimuksen se logo. Se on niinku helvetin tärkeä. Mitä he tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että ne koittaa vallottaa koko saatana meidän maapalloon. Islami koittaa sen. Ne kokeili jo 1400-luvulla. Ei onnistunut. 1700-luvulla ei onnistunut. Siellä oli miehet oli vastassa. Mut katsokaa ja kuunnelkaa ja katsokaa. Ihan totta, että tämä on islamisaatio. Ei tämä ole enää niinku pikkujutusta kyse. Siis ihan tosissaan, ei ole. Että en voi sanoa yhtään mitään enää. Mä pelkään, ei koske mun ehkä elämää, että mitä tää tulee tapahtumaan. Mutta ihan varmasti tulee koskemaan tulevaisuutta. Että uskokaa, että päät lähtee, jos ei oikein, multakin voi lähteä pää, kun mä sanoin tämän. Ihan totta. No, mutta ei muuta, että kiitti. Tähän tulla selittämään vähän omia juttuja. Mun nimi on Henrik Aadenheim ja mä oon vähän semmonen niinku aika tavallinen ukko. Joo, kiitos. Aika aktiivinen kuitenkin silleen, oma YouTube-kanava löytyy omalla nimellä ja Facebookissa, Twitterissä. Jos mun juttu kiinnostaa katsoa. Ite vähän niinku ajan sitä kantaa, että meillä on nämä alustat vielä.
ne ei ole pitkään kaikilla. Et tavallaan nähdään, on nähty, se on nähty Infowarsin kannalla, kohdalla ja monien niinku media, ja siis koomikoiden aktivistien kohdalla. Et saa sen leiman niskaa ja sitten se poistetaan tämmöisestä julkisesta digitaaliplatformilta. Ja tota, se on musta jotenkin käsittämätöntä, että meillä on tää mahdollisuus tavallisella ihmisellä käyttää sitä niinku ääntä. Mut sitä ei niinku kukaan tee. Koska jotkut halvat sosiaalipisteet. Ja tota, itelle se on niinku käsittämätön juttu ja mä haluan nyt, mun mielestä on hienoa, että täällä niinku ihmiset käyttää edelleen ääntä. Joo. Tähän väliin voisi sanoa vitsi, joka saattaa olla monelle triggeröivä, että kuinka monta muslimia tarvitsee kivittämään nainen hijabissa kuolijaksi? No ei yhtään, koska se on jo kuollut sisältä. Sitten oli toinen, että mitä sanoo feministille, joka hukkuu omiin valheisiinsa? Älä vaan ui pintaa kohti. Tärkeää, että muistetaan vitsailla kuitenkin. Siis pitää huumori, koska siis sananvapaus lähteehän siitä, kun huumori kuolee. Et tota, ei tässä voi muuta, että onneksi meillä on Ilkka Kivi, miehen malli. Suomen komedian niin kuin ykkösenä täällä. Näin ihan tosissaan, mutta siis kertoo paljon, siis mikä on siis kaveri, joka niin kuin, jonka eräs tota, vitsi oli Suomen 100-vuotis itsenäisyyspäivänä, tuli radiossa kuulutus, sota alkaa. Siellä on mies, joka nousee seisomaan, sit siellä on tonnis päällä. Tää on niinku komedian taso, mikä on Suomessa. Ja niinku itelle silleen, satiiri on niin älyttömän tärkeä taiteenlaji. Ja se on niinku, siis kun laadukasta satiiria poistetaan. Ja shoutout Jösse Järvenpää, vittu oikeesti. Ihan vitun kova jätkä, Jösse. Et tota, ei jos tästä muuta saa irti, niin käyttäkää sitä ääntä. Vittu, saatana, käyttäkää ääntä. Joo. Mulle sanottiin, että ei saa kiroilla. Miksi vitussa sanot? Miksi vitussa mä en saa kiroilla? Miksi vitussa tänne lapsia? Jep, juuri näin. Juttu on asiaa, mutta ei kiroilla, koska täällä on myös alaikäisiä ja lapsia ennen kaikkea. Onko toi glögi terästetty? Joo. Lapset, sulkekaa korvat. Moi! Tota, mä oon Fake Westerlund 15. Joo, tässä olette huomannut, kyllä mä paljon osallistunut tota, tähän keskusteluun, enkä pääsikä oikein osallistua, enkä se osalta, enkä pääsen näkemään oikein tota, chattia, kun mulla on toi, vähän sillä tavalla kiinni toi puhelin, mutta siitä, että mä ei muuta kuin toivokaa keskenään. Häpeän aika paljon Suomen puolesta sitä, että mutta jos siellä on kovasti ihmisiä, ikävää tavaraa, niin eikö tarkoittaa sitä, joo, sitä mieltä, että tähän maahan ei mahu. YouTube voisi siihen puuttua jollain tavalla tässä maassa on aika vitun tilaa ihmisille, jotka tulee näkymättömäksi. Et sen takia tosi vaikeista oloista. Ja mä koen, että se on koko Suomelta väärin se, että me annetaan meistä semmoinen kuva. Miksi me päästetään suvakki puhumaan tähän? Me ei koskaan päästä niiden tilaisuuksiin puhumaan. Suvakit helvettiin täältä. Tämä on Iljan tilaisuus, Ilja saa. No Ilja päättää. Tämä on vapaa mikrofoni. Tämä on sananvapaustilaisuus ja kaikki saa puhua. Sua anteeksi, Ilja. Joo, no,
Joo, siis niin, no mä teen todennäköisesti, että välttämättä teen asian puoleen hirveästi. Mä teen, mä lahjoitan mun vaatteita, joita mä en käytä. Mulle saa tulla asua jokainen ihminen, joka tulee sodasta. Siis, jos te mietitte... Joo, kiitos. Niin, no siis, mä oon vaan sitä mieltä, että mä oon kuitenkin sitä ikäpolvea, joka tulee kasvaa tässä, kyllä, joka tulee sitten kasvaa tässä maassa, niin, ja ole tää kasvo, niin, mut se on teidän ikäisten ihmisten mielipide, mä koen, että mä puhun suurimman osan mun ikäisten puolesta, kun mä sanon, että Suomeen mahtuu. No hyvä, sä oot sitä mieltä, että tänne mahtuu ihmisiä, niin paljonko tänne sun mielestä pitää ottaa? Niin paljon kuin tänne tulee. Eli tänne on EU-kaavailu 62, yli 62 miljoonaa ihmistä. Kuvitteletko, että meidän taloutemme kestää tämän? Mä koen, että... EU-virallinen dokumentti vuodelta 2000, muistaakseni vuodelta 2016. Sopii kaivaa se. Siis kysymys kuuluu, että miten meidän taloutemme kestää sen, jos tänne asutetaan 62 miljoonaa ihmistä, tai itse asiassa muistaakseni 62 miljoonaa 323 045 on EU sanonut. Kyllä me saa työ. Ai niin kuin tosta vaan paljon jotain työpaikkoja, kun niitä ei riitä suomalaisillekaan, kun tällä hetkellä on eri lähteistä viitaten, niin 350 000 jopa 500 000 suomalaista työtöntä tällä hetkellä, niin millä näille tajotaan työpaikat? Kerro nyt ihmeessä. No mä koen, että se on enemmän niin kuin yksilöstä kiinni, että onko työ vai ei. Mä tiedän, että monilla on tosi vaikeita tilanteita elämässä, jonka takia ne ei välttämättä saa työpaikkaa, mutta mä koen henkilökohtaisesti, että no siis mä oon 15, mä oon perustanut oman firman, mä teen töitä ja tienaan omaa rahaa. Mä koen, että niin kuin jos haluaa tehdä työtä, niin silloin siihen pystyy itse vaikuttaa. Niin siis, mutta entäs sitten, miten kun näitä suomalaisia ei ole pystytty työllistämään, niin edelleen, työllistääkö sun firmas nyt sitten ne tänne tulijat noin 55 miljoonaa tulijaa, jos niitä tulee niin paljon? Kotos, kun mitä jos pitäisin nyt pääs kiinni, kun meillä on täällä vuoropuhelu? Kiitos. Kyllä on. Käy itse etsimässä ne dokumentit. Sisäasiainministeriön dokumentti ja EU:n dokumentti. Niin, no, mutta kato, siis mä haluaisin tietää, että totta kai mä ymmärrän, että sä sympatiseeraat muualta tulevia. Ja varsinkin sodan keskeltä tulevia. Siinä ei ole mitään. Mutta täytyy ottaa huomioon myöskin realiteetit. Miten sä luulet meidän käyvän, meidän suomalaisten, jos täällä on 55 miljoonaa muualta tullutta ihmistä? Mä koen, että me itse pystytään päättämään meidän kohtalo semmoisessa tilanteessa. No, tosiasia on, että GCM-sopimus, joka nyt ollaan allekirjoittamassa, muistaakseni Marokossa 11.12. vai oliko se 10.12. niin se määrittelee, että sopimuksen allekirjoittaneiden maiden kesken ihmiset saavat liikkua täysin vapaasti ilman minkäännäköisiä rajoituksia. Ei tarvita minkäännäköistä pakolaistatusta, ei tarvita sotaa, ei tarvita luonnonkatastrofia. Et meille on valehdeltu kaikennäköistä tästä sopimuksesta, kaikennäköistä kaunista, mutta miten sä niin kun näet, että luulet sä tosiaan, että Suomen kansa vielä on sen jälkeen olemassa, kun tänne pukkaa miljoonia ihmisiä? Mä oon yhä edelleen sitä mieltä, että se on meidän käsissä. Että minkälainen kuva me annetaan itsestämme. Se on oikein hieno ja kaunis ajatus, mutta jos sä ajattelet, että tänne tuli 2015 väitetysti 35 000 ihmistä Ruotsista turvallisesta maasta. Miksi heidän täytyy tulla tänne? Eikö Ruotsissa ollutkaan enää turvallista? Siihen mulla ei ole vastauksia. Mä oon 15. Mä oon sitä mieltä, että jos pelottaa se, että me kadotaan, suomalaiset katoaa niin kuin kansana, niin
mä oon henkilökohtaisesti sitä mieltä, että ne, jotka tulee tähän maahan, niin ne voi olla tulevaisuudessa Suomen kansa. Et ne... Mä koen, että tää ei ole nyt ihan mun niin kun, semmonen ympäristö, missä mä nyt haluan hengaa. Niin mä kiitän sua kuitenkin rohkeudesta, että sä tulit puhumaan tähän, mutta sä haluat paljon kauniita asioita, mutta sulla on jalat tukevasti ilmassa. Suosittelisin ottamaan selvää hieman näistä tosiasioista. Esimerkiksi siitä, minkälainen on tilanne Ruotsissa. Siellä on monissa paikoissa käytännössä sisällissota tänne, sinne tulleiden islamistien kanssa. Ja meilläkin on vähän siitä makua, esimakua. Että näillä suvaitsevaisilla on kauniita ajatuksia. He kuvittelevat parantavansa maailman sillä, että tänne tuodaan kaikki maailman ihmiset, joilla ei varsinkaan useilla edes todellisuudessa ole mitään hätää omassa lähtömaassaan. Mutta tämä ei paranna Suomen tilannetta mitenkään. Me emme pysty, tämä yhteiskunta repeää liitoksistaan jo nyt, kuten sanoin, vanhuksilta, lapsilta, vammaisiltakin leikataan. Tilanne on nyt jo paha ja se johtaa katastrofiin, mikä on todellinen tarkoituskin. Kiitos. Joo, anteeksi seuraavalle puhujalle. Nyt saatiin lopultakin sitten grilli toimimaan, eli kohta alkaa tulla makkaroita täältä jakoon, että pahoittelemme, että on kestänyt näin pitkään. Meillä on vähän rajatut resurssit tässä ja tulee teknistä ongelmaa, mutta kohta makkaroita ja tulee lisää glögiä ja sen jälkeen keitetään lisää nokipannukahvia. Ole hyvä. Joo, tosiaan. Minä en olekaan käynyt täällä aikaisemmin puhumassa. Sillä mun mielestä täällä on ollut jutut jo sen verran selkeitä ja hyviä, että mä oon ajatellut, että mua ei tarvitse sanoa mitään. Mä ajattelin nyt tosissaan vaan nyt tämä oma huomio nyt tähän äskeiseen liittyen niin hieman. Niin, tosissaan niin näistä Kelan tuista, niin nyt nämä maahanmuuttajat jo käyttää sen 30% noin vaan. Se vaan vetää sitä periaatteessa taivaan tuuli. Sitten kun mietitään, näitä on tulossa vielä miljoonia, niin aika äkkiähän se pyyhkäisee sitten niin kuin suomalaisiksi vaan 10% tässä Kelan tuissa. Ja jos tällä tähillä mennään, niin nämä leikkauksetkin, niin niitäkin tehdään koko ajan vaan vilkkaammin. Saatetaan kohta tulla semmoisen päätöksen, että ei tämmöistä tukisysteemiä edes tarvita. Sitten vaan jätetään ihmiset tekemään töitä, että meis vaan töihin. Aktivoinnit ja muut semmoiset. Että. Mitäs se on sekin vielä, tällä tekee, mä en muista nyt sitä määrää, mutta taisi olla jo 10 000, niin suomalaisia tekee ihan arja töitä, että periaatteessa tekee palkatta töitä. Että. Tällä hermosella ihmisvyöryllä niin periaatteessa tehdään orjuus tänne. Ja sitten kenellä on rahaa, niin he vaan nostavat itsensä tuonne niin sanotusti kansan yläpuolelle. Et mun mielestä se taistelu ei ole sinänsä mikään rotujen vastainen tai kulttuurien keskeinen. Et se on enemmänkin tosissaan ihmisten, jotka ajattelevat olevansa perusihmisten yläpuolella. Mä itse näkisin asiaa enemmänkin tämmöisenä. Tässä vaan käytetään näitä isoja yrityksiä, Helsingin Sanomia ja Ilta-Sanomia ja muita tämmöisiä. Luodaan vaan kuvaa siitä, että se ongelma olisikin kansan tasolla, mutta se taitaa olla enemmänkin tosissaan tuolla kilahtanut joitakin nuppiin, sanotaanko näin. No, mulla taisi vähän lentää juttu vähän lennokkaaksi, mutta tämmönen näkemys minulla on kehittynyt tässä. Mutta. No joo, kiitoksia. Väliin pieni mainospala.
Makkaratiedote. Makkarat on noin 5 minuutissa valmiita. Naiset on täällä kovasti makkaran perään. Joo, semmoinen juttu, että tosiaan Ilja Janitski, muistakaa nyt kaikki, että jotka olette Helsingistä, niin Ilja Janitskin kerää täällä nimiä oman valitsijayhdistykseensä. Ja täällä on myöskin paikalla sitten Uudenmaan ehdokkaita, esimerkiksi Panu Huhtanen, Pertti Nykänen tossa. Mä en tiedä, ketä muita täällä kaikkia on paikalla. Olenhan minäkin toki, mutta pistäkää nyt alkuun Panulle ja Pertille niitä nimiä. Jos vaan voitte ja ehditte, niin olisi oikein hyvä. Olli, ole hyvä. Kiitos, kun autot näissä teknisissä hommissa, että minä en ole muuta kuin diplomi-insinööri, niin minä en oikein näitä niin hyvin osaa. Mutta joo, pieni lähihistorian katsaus. Mun mielestäni tämän kuluvan vuosikymmenen puoliväli oli käännekohta monessa asiassa. Meillä oli keväällä 2015 ne eduskuntavaalit. Saatiin sellainen eduskunta ja sen mukainen hallitus, että siellä oli näillä rajattoman maahanmuuton kannattajilla sitten kuitenkin melko suuri enemmistö. Sitten se maahanmuuttajavyöry tuli siinä heti lähes vaalien jälkeen niin, että kansa ei pystynyt reagoimaan millään tavalla demokraattisesti tähän asiaan. Ja sitten oikeastaan murroskohtana oli myös se, tai oikeastaan seurauksena tähän murroskohtaan, että syntyi näitä kansalaismedioita. Alkoi tulla näitä striimaajia, jotka oli kyllästyneet niihin valheisiin, mitä niin sanottu valtamedia eli valemedia syöttää. Kuinka he vähättelevät näitä maahanmuuton ongelmia ja sen tuomia rikoksia ynnä muuta. Ja suomalaiset olivat myös kyllästyneitä näihin poliitikkoihin, jotka vähättelivät näitä asioita ja eivätkä tehneet asialle mitään, vaikka raja olisi pitänyt laittaa kiinni silloin 2015. Todellakin näkisin tämän 2015 tai tämän vuosikymmenen puolen välin myös murroskohtana näissä niin sanotussa kansalaismedioissa ja vaihtoehtomedioissa. Siinähän oikeasti kerta kaikkiaan ykköseksi tuli Ilja Janitskinin MV-lehti. Ja tässä tuli myös tietynlaista synergiaetua striimaajien ja näiden kansalaismedioiden välillä. Ja näiden kautta saatiin kansalle tietoa todellisista tapahtumista autenttisilla live-videostriimeillä. Nyt tosiaan vaalit on tulossa keväällä. Ja vasta nyt kansa pääsee demokraattisesti vaikuttamaan tähän maahanmuuttajavyöryyn lähes 4 vuoden viiveellä. Moni suomalainen tässä vaan joutunut puimaan nyrkkiä taskussa näille Suomen poliitikoille. Eivätkä ole voineet tehdä mitään. Mutta nyt sitten 4 vuoden odotuksen jälkeen nähdään ensi keväällä, että sanooko Suomen kansa oman sanomisensa tästä rajoittamattoman maahanmuuton politiikasta, mikä siellä eduskunnassa on vallalla. Eli muistakaa äänestää ensi keväänä. Ja kiitokset todellakin Iljalle ja MV-lehdelle. Sitten pieni tiedotusasia. Hahmottelin tuossa sellaista kansalaisaloitetta, että palautettaisiin suomalaisille sinikantiset passit. Sitten kirjoiteltiin sitä kansalaisaloitetta sinne kansalaisaloitejärjestelmään. Lähetettiin hyväksyttäväksi, niin se on nyt hyväksytty. Ja kansalaisaloitteen keräys alkaa ensi perjantaina 30.11. Eli
tämä on nyt pieni symbolinen tekijä, että palautettaisiin tämä kansallinen passin väri suomalaisille. Todellakin vielä ei voi allekirjoittaa vasta ensi perjantaina 31. Tämä tosiaan tiedotusasiana. Todellakin aikoinaan tämä passin värin vaihto tehtiin kansalta salaa. Siellä niitä jo painettiin, niitä punakantisia passeja, ja kansa ei tiennyt asiasta mitään ennen kuin Ajansuuntalehti toi sen julki. Ja sitten Ajansuuntalehden jälkeen myös sitten valtamediakin toi asian julki. Sitä perustettiin sillä, että se on EU:n velvoittama passin väri, vaikka se ei ole. Oikeasti se väri on suositus. Ja esimerkiksi Kroatialla, joka on EU-maa, niin on oma passin väri. Ja toisaalta tämä viininpunainen passin väri on käytössä myös eräillä ei-EU-mailla. Eli nämä perusteet tästä punapassista on täysin perättömiä, mitä kansalle on syötetty ja syötettiin silloin aikoinaan. Joo, kiitos taas tästä, että sain tämän puheenvuoron. Eli eipä tässä mulla muuta. Se on moro. Minkä takia Petteri Orpo, Sipilä, nämä saatana ja Mykkänen nykyään? Kuka, tai sanotaan, että mistä se Berneri tuli, sai vuorokaudessa Suomen kansalaisuuden. Ja ne nyt tuli tänne niin kuin tekemään omaa politiikkaa. Kuka on antanut niille luvan? Ei kukaan. Ei kukaan. Ei, Berneri ei ole ketään valinnut, se tuli vaan. Se on vittu ja myy kaiken meidän maatiet, rautatiet, kaiken. Ei se ole oikein. Ajatelkaa nyt vittu. Ihan suoraan sanottuna. Ei niillä ole mitään niinku järkeä. Ja no en mä sano oikeastaan, mitä mä voisin sanoa noille. Vitun orpoja. Ketä tää nyt on? En ymmärrä, että Orpo ja Sipilä ja minkä takia se myy Suomeen. Jos te löydätte mulle sanan, että minkä takia ne myy, niin kertokaa. Ei ne jumalauta. Ne menettää itse myös sen, vaikka ne on lestadialaisia tai ihan mitä tahansa. Mutta minkä takia ne myy muun Suomen? Mä en tajuu. Ja en tiedä vittu. Anteeksi. Mä kiroilen, kun mä oon niin vihanen noille ihmisille. Tuollainen 1,50 metriä vittu munan mittainen jätkä. Vittu myy meidän Suomen kansalaisuuden kaiken. Saatana vittu orpo! Perkele! Anteeksi! Lopeta se kiroilu siellä, kun täällä on lapsiakin paikalla. Se oli viimeinen puheenvuoro sulla. Anteeksi. Joo, kiitoksia. Ilja sanoikin, että koitetaan puhua tota asiallisesti. Ja vailla kiroilu on, se on hyvä, koska täällä on julkinen paikka ja lapsiakin tosiaan liikkuu vielä tässä alkuillasta. Joo, mulla on tosiaan, tulin mainostamaan, mulla on, jos täällä on Espoo ja Vantaa tai muu uusmaalaisia, niin kerään näitä kannattajayhdistyksen. Kyllä mulla on varmaan 80 nimeä ja siitä 100 on kasassa, että kyllä ne tulee hyvinkin täyteen, mutta jos olette tullut Espoosta tai Vantaan puolelta tai muualta Uudeltamaalta, niin tulkaa nykäiseen hihasta, niin mun ei tarvitse kaikkia kiertää ja kysyä erikseen, kun mä näin tutuimmilta on jo kerännytkin. Niin yksi nimi, joo, semmoinen hyvä pointti, että kun reformiehdokkaita on, niin vain yhdelle voitte kirjoittaa.
helsinkiläiset voitte kirjoittaa Iljalle tai Miki Sileanille. Ja sit Uudeltamaaltakin meillä on täälläkin useampi ehdokas, niin kirjoittakaa vain yhdelle, koska... Joo, ja Laura Niitamo, hyvä. Niin tota, Laurakin on täällä talkoilemassa Iljankin puolesta, niin Helsingin ehdokkaita. Jos te laitatte kahdelle reformin ehdokkaalle nimen, niin sitten ne molemmat mitätöityy. Eli sitten se on menee niinku hukkaan se teidän nimi. Mut semmonen pieni korjaus, mä sanoin, että mä annoin tossa haastattelun, niin ei se ei suinkaan mennyt suoraan sinne nettisivustolle, mihin mä luulin, mutta tota, et hän oli ihan tossa, sit tuli puhumaankin ja oli ihan niinku meikäläisiä, että tuota, siitä pahoittelut. Mut tosta vapaudesta voisin sanoa sen verran vielä, mikä meillä on Iljallakin sananvapausteema ja mullakin monenlaista niin kuin Suomen vapautta tästä EU-vallasta ja globalistisen talouden vallasta. Oma raha, meidän rakas markka takaisin. Niin myös tää nimenomaan netin vapaus ja aatteen vapaus, mistä jo puhuinkin, että nyt ollaan ruvettu meitä isänmaallisia kansallismielisiä, kansallisuusaatetta ilmentäviä järjestöjä ja aatteitakin jo kieltämään oikeudessakin, niin mä vastustan sitä. Ja sitten tulee heti se toinen se, että jos meiltä kielletään joku järjestö tai aate, niin sitten pitää kieltää taas meidän tältä vastapuolilta niin kuin anarkisteilta antifajärjestöjä, kommunistit. Kommunistit on niin kuin maailmanhistorian vaarallisin aate, kaikkein eniten murhannut oman vaan kansalaisia. Kylmän viileästi ne on totalitaristisia järjestelmiä kommunismin Neuvostoliitossa, Kiinassa. Ainakin 100 miljoonaa oman maan kansalaista murhattu vain sen takia, että he on eri mieltä hallinnon kanssa. Ja sitten se, nyt tässä voisi tulla meikäläisillä sitten semmoinen olo, että selvä, että lähdetään kieltämään meiltä kielletään järjestelmä, kielletään antifa, kielletään Suomesta kommunismi, kielletään kommunistipuolue. Mutta se ei ole oikea reaktio. Siis meidän pitää vastustaa tätä nykyistä fasistista hallintoa, tätä nykyistä EU-totalitarismia, EU-liittovaltio, joka käyttäytyy juuri niin kuin Neuvostoliitto käyttäytyi pahimmillaan Stalinin vainoissa. Eli kielletään, demonisoidaan, viedään ihmisyys, kansalaisoikeudet, sananvapaudet, viedään fyysinen vapaus, laitetaan vankilaan, laitetaan niin kuin tuonne Siperian vankileirille, vankien saaristo, mikä se oli. Suljetaan keskitysleireihin. Se on aina, ensin kun viedään sananvapaus ja poltetaan kirjat häviää. Meiltä häviää tuolta sähköisestä somealustoilta, multakin on hävinnyt kokonaan Facebook-tilit, mun YouTube-tilit on jäädytetty. Siitä on tosi lyhyt matka siihen, että nämä ihmiset, joilta viedään sananvapaus, niiden kirjat poltetaan, niiden julkaisut, sähköiset julkaisut poistaa. Siitä on hirveän lyhyt matka siihen, että sen jälkeen on aina totalitarismeissa, sen jälkeen on kadonnut itse se ihminen. Se on ehkä ensin kadonnut vankilaan tai mielisairaalaan, mutta sitten se on kadonnut sinne montunreunalle ja niskalaukauksella kokonaan tästä elämästä. Me ollaan nyt tosi lähellä täällä Euroopassa sitä tilannetta, että meillä... Me ollaan jo menty siihen, että Ilja Janitskin katosi 10 kuukaudeksi vankilaan kesken presidenttivaalikampanja. Eli me ollaan menty jo sekin askel. Ja nyt on Suomessa viety kansalaisoikeudet ja perustuslaillinen yksityisyyden suoja käytännössä yksimielisesti. Tietääkseni yksi noista 200 kansanedustajasta on aidosti järkyttynyt ja vastaan tätä, että koko Suomen kansalta viedään yksityisyyden suoja ja tulee tiedustelulait. Me on kuultu sen päätöksen jälkeen, kun perustuslaki murrettiin tässä kuukausi sitten, on kuultu, että meiltä on mennyt pankkisalaisuus. Jo siinä meni, kun perustuslain yksityisen suojan viestintäsalaus vietiin. Meillä on mennyt puhelinsalaisuus, kirjesalaisuus, meiltä on mennyt mailien sähköisten viestinnän salaisuus.
sitten se innostui, totta kai hallinto innostui, kun kansa ei millään tavalla lähtenyt vastarintaan ja valtaviin mielenosoituksiin, niin sen jälkeen on sanottu, että meiltä viedään pankkisalaisuus, poliisi pääsee pankkitileille, kaikki verottaja pääsee pankkit, Kela pääsee, meidän pankkisalaisuus hävinnyt, meidän terveystietojen suoja, joka on ollut todella vahva tähän asti, että ei kuka tahansa hallinnosta voi käydä katsoa, että mikähän sillä Huhtasella oli nyt, kun se kävi lääkärissä. Ne menee vaan katsomaan meidän terveystiedot. Kaikki nämä on meidän hyvin intimiteettiin liittyviä asioita. Ja nyt me on annettu tälle pahuudelle, me on annettu sille jo nyt niin kuin melkein täydet toimintavaltuudet meidän niin kuin henkilöllisyyden yli. Meidän isänmaallisi on suljettu, Ilja on suljettu vankilaa 10 kuukausi täysin laittomasti. Tämä tulee menee todella, todella raakaksi, jos me lähdetään siihen, että me ollaan, että okei, no meille tehtiin näin, meille isänmaallisille, tehdään vasemmistollekin näin. Kielletään koko vasemmisto, vasemmistoliitto, siellä on kuitenkin anarkistitaustasi jo puheenjohtajakin. Kielletään koko puolue, kielletään kaikki. Annetaan eliitille kaikki valta kieltää ja viedä ja sulkea vankilaa, mielisairaalaa, jopa murhata. Okei, no tuossa on tullut Ilja haastattelu, mutta mä nyt sanon loppuun sen, mä en lähde tuohon. Mä en lähde edes sulkemaan nettisivustoja välttämättä, mä vaadin, että sieltä lähtee väkivalta ja laittomuudet pois. Mutta jos ne lähtee, niin siinähän olette piffillä. Mä en kiellä mitään järjestöjä Suomesta, mitään aatteita. Meillä on vapaa, maailman vapaimpia maita. Pidetään Suomi vapaana, niin kuin tuossa lukee. Kiitos. No niin, meillähän on täällä tämmönen pitkähkö juhlakalu paikalla. Tunnetaan nimellä Ilja Janitskin. Ilja, mitäs tuntuu nyt, miten on lähtenyt tää tilaisuus sun mielestä ja sun kampanja käyntiin? Kiitos. Ihan hyvälle näyttää ja yllättävän paljon porukkaa tullut näin ensimmäiseksi kerraksi. Ja tosiaankin pidin itse vaan tuossa lyhyen puheen alkuun ja tässä muuten keskittynyt sitten näiden muiden kansalaisten kanssa keskustelemaan, kun kaikilla on vähän sitä sun tätä asiaa ja siinä menee oma aikansa sitten keskustellessa. No, jos sä pääset eduskuntaan, niin mikä on se päällimmäisin asia, mitä sä alat siellä ajaa? No se on ilmiselvästi tää sananvapaus ja se on mun tää teemani näissä vaaleissa. Miten suurena ongelmana sä näet sen, että niin meitä ei valtamedia ollenkaan huomioi? No onhan se suuri ongelma, että jokainen voi päätellä, kun katsoo Ylen ohjelmia ja tämmöisiä asiaohjelmia, että sinne kutsutaan Ylen toimesta vaan heidän mieleisiä asiantuntijoita paikalle, eikä ollenkaan ole sellaisia asiantuntijoita paikalle, jotka edustaisivat toista näkökantaa. Miten sä näkisit, että tämä voitaisiin saada käännettyä sillä tavalla, että media ryhtyisi lopultakin tekemään journalismia, eikä tätä journalistista propagandaa, mitä se nyt tekee. Miten me saadaan tämä tilanne muuttumaan? No, hyvin pitkälti varmaan tekemällä näitä omia medioita, vaihtoehtomedioita, ja niitä on nyt tullut kuin sieniä sateella itse asiassa viime aikoina, että mitä enemmän he valtaavat alaa, niin siinä vaiheessa varmaankin näiden suurien medioiden täytyy ruveta miettimään siellä omissa pöydissä ja kabineteissa, että mitä tuli tehtyä väärin ja mitä pitäisi tehdä paremmin. Kuka on se poliitikko tuolla Arkadianmäellä tällä hetkellä, jonka näkisit kaikkein mieluiten putoavan eduskunnasta? No, Timo Soini luultavankin. Siis puhutko tästä Pirun vaihdokkaasta, joka aikoinaan sanoi, että missä EU siellä ongelma, ja kun itse pääsi lihapatojen ääreen, niin sen jälkeen hän sanoi, että ero EU:sta on tie, joka ei johda mihinkään. Tätä Sionia tarkoitat?
No hän hyvin pitkälti, mä valitettavasti häntä markkinoin täysin veloituksetta ennen viime vaaleja ja koko perussuomalaisia. Että aika pitkälti he saavat kiittää MV-lehteä, että ylipäätänsä pääsivät hallitukseen. Että niin, niin massiivista oli markkinointi täysin pyyteettä ja veloituksetta heille, että pidän myöskin itseäni vastuussa, että he ovat siellä. Että sori vaan, mutta tota noin, niin ei, en pahempaa takinkääntäjää kyllä ole hetken nähnyt missään päin maailmaa. No mites tota niin, persuthan nyt on kiittäneet meitä jo tällä tiedustelulailla, jota tullaan selkeästi sitten soveltamaan mahdollisimman kovaa meihin isänmaallisiin. Eikö se olisi kiitoksen paikka persuille? No, on mun mielestä aika erikoista, että hekin läksivät tukemaan tätä uutta lakia. En tiedä perimmäisiä syitä miksi, mutta erittäin erikoista. No tästä GCM-sopimuksesta, josta nyt on puhuttu täällä, minäkin olen puhunut, niin, minkä sä näkisit olevan se todellinen perimmäinen syy, että minkä takia siitä oltiin alun perin hiljaa, kun periaatteessahan politiikassa pitäisi olla mahdollisimman suuri avoimuus ja julkisuusperiaatekin muistaakseni on olemassa poliittisessa ja viranomaistoiminnassa. No Suomessahan pyritään kaikki totuus aina piilottelemaan ja verhoilemaan tonne periferiaan, mutta kun tämä asia koskettaa niin monta muutakin maata ja tämä tulee muiden maiden uutisista läpi myöskin tänne Suomeen ja sitten eritoten näiden vaihtoehtomedioiden kautta ihmisten tietoisuuteen, niin ei se onnistunut sitten se piilottelu. Kaikki tämmöiset asiathan olisi, niin kuin heillä on tämmöinen systemaattinen piilottelumekanismi Suomessa, mutta tällaiset vaihtoehtomediat sitten auttavat siinä kansalaisia, että tämmöinen ei onnistukaan enää tänä päivänä niin kuin sitä ennen tapahtui. Tämmöiset, että kuten Suomikin vietiin EU-hun aikoinaan ja euro on täysin kansalta salassa. Näinhän se tehtiin. Luvattiin, että eurosta järjestetään erikseen kansanäänestys. Ja kuinka kävikään meidän tällä hetkellä istuva presidenttimme, joka oli silloin muistaakseni, oliko se oikeusministeri, niin hän teki tämän petoksen. Mitäs mieltä olet tällaisesta, että onko tällainen petos, kun se jätetään täysin rankaisematta, niin mitä ajatuksia tällainen herättää sinussa? No mun mielestä on täysin käsittämätöntä, että sitä ei edes tutkita. Saatikka, että rangaistaan. Et tutkimukset on jäänyt vaan pelkästään kansalaisaktivistien kirjoitteluksi ja kommentoinniksi. Täällä Suomessa ei ole perustuslaki tuomioistuinta, joka on erikoista. Että niinkin pienessä maassakin kuin Andorra, niin löytyy sellainen. Niin, Kari Suomalainen aikoinaan sanoi, että herran pelko on herran alku. Oletko samaa mieltä? No, kyllä se valitettavasti näin näyttää olevan. Niinpä. No, mitä sä näkisit, onko reformi sinusta se tekijä, joka voisi tuoda tähän oikein hyvän muutoksen? No, reformissa on semmoisia aineksia olemassa, että irti puolueen vallasta, joka on tämä suurin ongelma, että puolueilla on liian suuri valta Suomessa, että reformihan pyrkii siihen sveitsiläismalliseen suoraan demokratiaan, jolloin kansalla olisi valta. Ja mä näen, että se olisi se oikeampi tie. Kyllä, olen itsekin ihan samaa mieltä. Mitä haluaisit sanoa täällä paikalla olijoille siitä, että mikä tulee olemaan meidän tiemme lähitulevaisuudessa? No, en lähde tässä ennustajakykyä julkisesti esittelemään, kun hirveän huonolta näyttää tällä hetkellä kaikki asiat täällä Suomen maassa, mutta toivoa on vielä, mutta se vaatii ihmisiltä tosi paljon, että älkää äänestäkö niitä samoja, mitä olette ennen äänestynyt, ja samaan kiveen potkiko kenkää. Että se, jos ei ole aikaisemmin tapahtunut mitään, niin tuskinpa se tulevaisuudessakaan heitä äänestämällä mitään muutosta tuo. Näin. Hyvät naiset ja herrat, Ilja Janitskin! Ja sitten vähän huudatusta. Ilja ja reformi! Valta Suomen kansalle! Sen verran hiljaa kuiskitte, että nyt otetaan viimeisen kerran oikein kunnolla. Ilja ja reformi! Valta Suomen kansalle! Ilja ja reformi! Valta Suomen kansalle! Näin! Ja sitten suuret taputukset ja kiitokset Ilja Janitskinille!
Joo, iltaa toistamiseen. Minä ajattelin nostaa tässä puheenaiheeksi tämän, kuinka tämä poliisin toiminta on aika, sanotaanko nytten, sokeaa. Et poliisi on menettänyt silmänsä periaatteessa kokonaan. Ehkä yksi parhaista esimerkkeistä on tämä, että koko vuoden aikana eivät ole selvittäneet yhtään varkautta. Että kaikki Suomen poliisin resurssit, niin ne on sitten omistettu nähtävästi semmoisiin asioihin, jotka niin sanotusti merkitsevät. Mutta joo, tosiaan niin itse ajattelin sanoa, että poliisihan on sisäministeriön johdossa ja tällä lailla yhden narun varassa roikkuu koko homma. Ja siinä mielessä niin poliisilla ei ole silleen sisäistä mahdollisuutta niin pitää selkäänsä suorassa ollenkaan, että se on vähän niin kuin tosissaan taikurin keppi vaan, joka on niin sanotusti niin suorassa kuin hallitus haluaa. Että mutta jos tämä olisi niin kuin ihmismäisempi lähellä kansaa, niin se olisi yhtälainen kuin ihmisen selkäranka. Että se koostuisi useammasta eri osasta ja jokainen osa vahtisi toista, että homma toimii niin kuin sanotaanko luonnollisesti olisi tarkoitettu. Että ei oltaisi välttämättä pohjamudassa ja remmittäisi semmoisissa paikoissa, missä ei tarvittaisi. Sillä tosiaan niin hallitushan on tehnyt vaikka minkälaisia rikoksia, mikä äsken tuossa jo osa niistä nostettiin esille. Ja jos poliisilla olisi valta ja voima hallita itseään, pitää yllä sitä, mitä poliisi meinaa, niin he pystyisivät pitämään myös silmällä tätä hallitustakin. Tällä hetkellä se ei ole muuta kuin keppi, joka on vaan nimeltä Polpo. Sekin taitaa mennä ihan kansainvälisenä nimenä. Tiedetään ympäri maapallon, että mikä on Polpo. Political police. Pitäisiköhän tässä niin sanotusti yrittää pistää pystyyn niin kuin kansanpoliisia, ihan erillistä systeemiä. Mutta joo. En tiedä. Pitäisikö tässä mitään muuta hypätä aiheesta toiseen, niin luultavasti sanon, että kiitoksia ja hyvää iltaa. Joo, hyvät ihmiset, makkarat alkaa olla vähän vähissä. Ne, jotka pitää kiirettä, niin 3 viimeistä vielä on saatavilla. Nokipannu kahvia on saatavilla ja glögiä tulee lisää kohta. Joo, mulle nousi mieleen tää, että jo jonkun aika sitten, niin puhutaanpa vähän maailman asioista. No, se on vapaa mikkikin. No, tämmönen asia nousi mieleen tossa, että kuin toi Pohjois-Korea niin 1-2 avautukin maailmalle ja rupesi sopimaan asioita USA:n kanssa ja näin. Mulle tuli mieleen, että sehän on kumminkin ollut aika lailla tuommoinen kontrollivaltio. Periaatteessa voisi sanoa semmoiseksi yhdeksi olioksi, niin sanotusti jättiläiseksi. Ja mä mietin, että ollaanko tultu siihen aikaan ja hetkeen, että kohta pystytään niin sanotusti teknologialla vähän niin kuin vaikuttamaan tähän asiaan. Eli tekemään näitä jättiläisiä muuallakin päin maailmaa. Että nyt tämä miksi Pohjois-Korea on auennut, niin oliko se vaan niin sanotusti business tapaaminen, että
nyt avaututaan sille, sillä USA saattaisi ryhtyä olemaan yhtä lailla jättiläinen kuin Pohjois-Koreakin. No, sitä minä en tiedä, mutta tämmönen nousi vaan mieleen, että ehkä maailmalla on tosissaan isot ja vakavat asiat liikenteessä, jotka jo saattavat näkyä jo täällä Euroopassa ja niin samalla myös täällä Suomessakin. Joo. Ajattelin vaan tämän mainita tässä myös. Hyvää iltaa. Puhetta ja yhteisö normia ei me tarvita, vaan reformia. Löytyy nuijia, mutta ei lallia. Ruotsista ottaa nää mallia ja jihadisteja viidakon pillejä. Kohta kiuhassa on autokrillejä. Nää eristää soo sormia, kiystää verran kun hormia. Kiva puhetta ja yhteisö normia. Lossausta se. Perustetaan vihapuheryhmiä, mistä löytyykin aina näitä ryhmiä. Kuka helvetti näitä muka äänestää, kyllä vituttaa, oksettaa ja hävettää. Nää eristää soo sormia, jyystää veera kun hormia. Kiva puhetta ja yhteisö normia, ei me tarvita, vaan reformia. Pelkkä paskaa tunkee ne tuutista, vastuullista muka uutista. Matujen tekosia peitellään, propaganda kuraa kun heitellään. Näistä... ...hormia, jyystää verran kun hormia. Kiva puhetta ja yhteisö normia, ei me tarvita, vaan reformia. Ne homoja ja islamia ihan noi, ei unelmaa pilata, se fakta voi. Että Koranissa homosteu synti on, sitä saada voi kuoleman tuomioon. Nää eristää soo sormia, jyystää veera kun hormia. Kiva puhetta ja yhteisö normia, ei me tarvita, vaan reformia. Nää eristää soo sormia, jyystää veera kun hormia. Kiva puhetta ja yhteisö normia, ei me tarvita, vaan reformia. Maassa tarvitaan nyt reformia. Maassa tarvitaan nyt reformia.